Tervetuloa tänne Vuosaareen Kangaslammen ruoppaustyömaalle. Meidän on tarkoitus Kangaslampi kunnostaa virkistyskäyttöön. Että järvi on erittäin umpeen kasvanut, että siellä on hyvin vähän vapaata vettä. Siellä on tosi paljon humusta, siellä on pehmeitä pohjaa 2–4 metriä. Eihän se virkistyskäytössä voi toimia tällä hetkellä. Meillä on tosiaan niin tuolla vetessä niin on Vesimestari Classic 4 monitoimiruoppaaja Loimaalla tehty Lännen tehtailla, ja sitä ollaan vuosien varrella modifioitu meidän käyttöön, ja sieltä tulee putkilinja tänne kuivalle maalle, missä meillä on sitten niin sanotut geotuupit, mihin se liete ohjataan. Eli matkalla lisätään vedenerotuskemikaalia ja sitten liete ohjautuu lisäaineiden kanssa tonne geotuupiin, ja geotuupiin jää se itse humus ja liete ja vesi poistuu puhtaana takaisin vesistöön. Vesirakennus Ojanen on perustettu 2003. Me ollaan siitä sitten ruvettu kehittämään tätä omaa systeemiä, tehty omia polymeerikontteja ja lisäainekontteja siis. Ja meillä on työalueena tällä hetkellä Suomi, Ruotsi, Norja. Ja me toimitaan pääasiassa teollisuudessa. Me tehdään myös maarakennushommia pienessä mittakaavassa kylläkin, mutta paljon maarakennuskoneet menee käsi kädessä sitten taas näiden ruoppaajien kanssa, koska ruoppaustyömailla tarvitaan yleensä aina maarakennustakin. Ja siinä me ollaan luotu semmoinen konsepti, että me ei tarvita alihankkijoita, että me tehdään kaikki itse. Me ollaan 20 vuotta tehty näitä geotuupihommia ja kehitetty kalustoa koko ajan ja ollaan saatu hyvä konsepti pystyyn.